arvoisat matkustajat. Aluksen kapteeni miehistöineen toivottaa teidät tervetulleeksi Viking Linen MS Gabriellaan. Arvioitu saapumisaikamme Maarianhaminaan on kello 4.25 ja Tukholmaan kello 9.40 paikallista aikaa. Haluamme nyt antaa teille matkaanne liittyviä turvaohjeita. Pelastusliivit on sijoitettu aluksen kuudelle kokoontumisasemalle, kannelle 5, 7, 9 ja 10. Aluksen pelastusveneet ja pelastuslautat sijaitsevat kansilla 9 ja 10. Uhkaavassa vaaratilanteessa annetaan yleinen hälytys, joka koostuu toistuvasta 7 lyhyestä ja niitä seuraavasta 1 pitkästä äänimerkistä. Äänimerkin kuultuanne noudattakaa henkilökunnan antamia ohjeita. Tietoa turvallisuudesta saatte kannella 8 olevasta turvallisuus- ja ympäristötaulusta sekä hyteissänne olevasta turvaopasteesta. Autokansien ovet ovat matkan ajan lukittuina. Henkilökuntamme auttaa teitä mielellään turvallisuusasioihin liittyvissä kysymyksissä. Tupakointi on sallittu ainoastaan ulkokansilla ja tupakointihuoneessa, yökerhossa, kannella 8. MS Gabriellan koko miehistö toivottaa teille viihtyisää merimatkaa.